Työnantajalla on mun mielestä niin kuin valittavana, että haluuko hän jatkaa sillä linjalla, että meillä on yksi niin kuin viisas henkilö tai taho, joka määrää säännöt ja vahtii, että niitä noudatetaan, vai sitten annetaanko sitä valtaa sinne ihmisille itselleen ja sen myötä sitten hyödytään siitä, että myös se vastuu ja toivottavasti se vastuun tunto kasvaa ja päästään sitä kohti, että jokainen itse niin kuin vähän funtsii, että onko tässä touhussa tänään taas mitään järkeä. Edelleen tarvitaan siis tukea erinäköisissä muodoissa, että saadaan ihmiset niin kuin miettimään niitä asioita, koska muuten siitä semmoista mallista, että ei ole pomoa, niin ei ole mitään hyötyä, jos ihmiset tuntee, että ne on tuuliajalla. Mutta tämä tämmöinen niin sanottu käskyttämismalli, niin se ei ehkä ole sitä tulevaisuutta vai? No mä luulen, että sitäkin, että se on johtaminen, jos joku on konteksti riippuvaista, että joskus voi olla ihan hyvä vähän potkasta persiille, mutta yleisesti kun puhutaan sitä arjesta ja sen pyörimisestä, niin uskon siihen niin kuin sisäiseen motivaatioon ja siihen, että tiedetään mitä tehdään ja miksi ja sen sitten tuomaan energiaa. Minkälaiset mahdollisuudet sä näet tällä digitalisaation hyväksikäytöllä kansainvälistymisessä? No digitaalinen maailma on rajaton, ei ole valtiollisia rajoja, tietysti jotain regulaatioasioita, mutta sehän antaa suuret mahdollisuudet, eli niin kuin voidaan omassa toimissaan pilotoida jotain ja sitten lähteekin saman tien minne tahansa päin maapalloa. Tietysti se tuo myös takaisinpäin, eli ollaan kilpailussa, joka on globaalia ja tulee myös pyrkyreitä, mutta kyllä mä enemmän näen siitä niin kuin mahdollisuuksia, että sä voit keskittyä siihen, missä sä oot pirun hyvä ja sitten vallata sen niin kuin avulla maailma.